Lintujen vuotuinen muutto pesimä- ja talvehtimisalueiden välillä on ihmeellinen luonnonilmiö. Yksi muuttokauden hienoimmista jaksoista on Siperian arktisilla alueilla pesivien lintujen keväinen ja syksyinen läpimuutto Suomen etelä- ja kaakkoisosien kautta. Tätä tapahtumaa kutsutaan arktikaksi. Arktika koostuu miljoonista vesilinnuista, hanhista ja kahlaajista. Mukana on myös kuikkalintuja ja kihuja. Keväällä Arktika kulkee kapealla linjalla Suomenlahdella kohti itää. Virolahden rannikko kerää Suomen suurimmat muuttavat lintumassat. Arktika alkaa huhtikuun lopussa ja jatkuu kesäkuulle. Sen näyttävin osa on valkoposki- ja sepelhanhien massamuutto toukokuun jälkipuoliskolla. Suurimmissa lintuparvissa on tuhansia lintuja. Suomessa ja laajemmaltikin Euroopassa Virolahti on tunnettu legendaarisena lintupaikkana. Virolahden Arktika-tapahtuman syntysanat lausuttiin Kirkonseudun kyläyhdistyksen kokouksessa 22. päivä tammikuuta vuonna 2004. Tuolloin päätettiin tiedustella kehittämisyhdistys Sepralta ja kunnalta rahaa grillikatoksen rakentamiseen Hurpunniemelle. Itse työ tehtäisiin talkootyönä. Maaliskuussa 2004 kyläyhdistyksen edustajana Esko Niskanen osallistui Viroon Vaivaran kuntaan suuntautuneeseen matkaan, jonka aikana vahvistui suunnitelma Arktikapäivien järjestämisestä. Suunnitelmaa hiottiin kyläyhdistyksen kokouksissa ja siitä keskusteltiin paljon. Kun hankkeen rahoittaja näytti sille vihreää valoa, päätti kyläyhdistys ryhtyä toimiin. Vuosikokouksessa 27. helmikuuta vuonna 2005 päätettiin toteuttaa Arktikapäivät yhteistyössä kunnan, seurakunnan ja muiden yhdistysten kanssa. Ensimmäisen Arktikan järjestely oli uutta pienelle yhdistykselle. Virolahden kunta olikin alusta asti tiiviisti mukana tapahtuman järjestelyissä, lähinnä kulttuuri- ja matkailusihteeri Sari Rasin toimesta. Kyläyhdistyksen tehtävänä oli hoitaa päivien esitteet, opasteet, tarvittavat luvat, esitelmäpyynnöt, näyttelyt, kahvituspaikat, luontokirkko seurakunnan kanssa ja monta muuta asiaa. Tienvarsiviitoille oli löydettävä oikeat paikat. Sepra ry:n toimesta oli tulossa vieraita Virosta. Näyttelyt ja luennot sekä Arktika-kahvio suunniteltiin Kirkonkylän VPK:n talolle historialliseen entiseen Pitkäpaaden tullitupaan. Kymenlaakson lintutieteellisen yhdistyksen oppaat päivystivät arktisen muuton tornilla. Arktikapäivien avaus tapahtui lauantai-aamuna arktisen muuton tornilla. Avauksen suoritti kunnanhallituksen puheenjohtaja Jarmo Tulkki. Luontokirkko pidettiin jumalanpalveluksen yhteydessä sunnuntaina pääkirkossa. Kirkonkylän VPK:n talo toimi Arktikapäivien toimisto, näyttely- ja luentotilana. Virolahti-seuran naisjäsenet pystyttivät viihtyisän kahvion, joka oli ahkerasti käytössä. Näyttelyjä oli useita. BirdLifein Arktika, riistanhoitopiirin lintuvesien suojelu tulokaspedoilta, lintuaiheiset postimerkit ja täytetyt linnut. Lauantain ja sunnuntain luennot keräsivät salin täydeltä kuulijoita ja katsojia. Lassi Kujala ja Ilkka Korhonen kertoivat Arktikasta sanoin ja kuvin meren linnuista, tunnelmista itäiseltä Suomenlahdelta sekä huippuvuorten risteilyiltä. Koululaisille oli järjestetty piirustuskilpailu. Itäisen Suomenlahden kansallispuistoon kuuluvaan Suurpisin saareen järjestettiin lintuharrastajille kuljetusta Klamilan satamasta ja Kirkonseudun Niemelästä. Oheistapahtumana oli tarjolla myös keisari Nikolai II lomailusta Virolahden saaristossa kertova valokuvanäyttely. Ensimmäisistä arktisen muuton päivistä todettiin kyläyhdistyksen kokouksessa, että päivät onnistuivat pääsääntöisesti odotusten mukaisesti. Arktikapäiviä päätettiin jatkaa tapahtuman saaman suosion johdosta. Tarkkailupaikkana tällä kertaa oli Hurpunniemen arktisen muuton torni. Eräs lintuharrastaja kiteytti asian. Virolahti on Suomen parhaita arktisen muuton seurantapaikkoja. Lintuharrastajia tuli Virolahdelle hyvinkin kaukaa, Vaasasta ja Tampereelta saakka.
Kaikille ei löytynyt majapaikkaa, täytyi turvautua nukkumaan autossa sen vähän mitä ehti, totesi eräskin lintuharrastaja. Tarkkailupaikkoja oli useita ja harrastajat olivat levittäytyneet laajalle alalle. Siitä seurasi sekin, että avajaispuheet jäivät tänä vuonna pitämättä arktisen muuton tornilla. Linnut määräsivät harrastajien aikataulut ja liikkumisen. Pitkä odotus palkittiin. Suuret hanhiparvet tulivat sittenkin. Vasta sitkeimmät lintuharrastajat saivat kokea ihmeen, kun sumu hälveni ja valkoposki, tundra ja sepelhanhiparvet ja alliparvet lensivät Virolahden yllä kohti pohjoista. Lintuja arvioitiin olevan lähes 50 000. Havaintojen tekeminen oli helppoa, koska linnut lensivät hyvin matalalla. Arktika järjestettiin jo 3. kerran tutulla paikalla arktisen muuton tornin juurella sekä läheisen Aidaslahden merenrannassa. Maria Ihalaisen kahvi- ja ruokapalvelu keräsi asiakkaita jo aamu 7 alkaen, sillä lintuharrastajat olivat olleet liikkeellä jo useita tunteja. Yhdistykset pystyttivät teltat tutuille paikoilleen. Parkkipaikka alkoi käydä ahtaaksi paljoista autoista. Lintujen muutto alkoi lauantaina 2 aikaan yöllä ja aamupäivän kuluessa valkoposkihanhia oli mennyt jo noin 50 000 yksilöä, kertoi Jari Markkula innoissaan. Lintuharrastajien mukavuutta täydensi arktisella tornilla uusi kuiva käymälä. Arktikapäivät onnistuivat odotusten mukaisesti. Sää suosi kävijöitä ja harrastajia. Teepaitojen ja linnunpönttöjen kauppa kävi vilkkaana. Marian kahvila täyttyi asiakkaista. Omia makkaroita paistettiin grillikatoksella. Arktikaa vietettiin jo 4. kertaa. Kävijöitä oli runsaasti huonosta säästä huolimatta, noin 600. Valkoposkihanhien massamuuttoa päästiin ihailemaan vasta sunnuntai-iltapäivästä, kun sää selkeni. Harrastajat pääsivät tekemään mielenkiintoisia havaintoja. Lakakalliolla muun muassa 2 tunturikihua ja Siikasaaressa punakaulahanhi. Virolahden rannoille oli tiensä löytänyt lintuharrastajien joukko ympäri Suomea. Tapahtuman loppupalaverissa todettiinkin, että meri on monelle harrastajalle erityisen mieleenpainuva asia ja sen vuoksi tapahtumaan tullaan pitkienkin matkojen päästä. Palautekeskustelussa tuli ensimmäistä kertaa esille myös eräänlaisen tarkkailulaiturin tarve, josta lintuharrastajilla olisi kivikkoista rantaa helpompi kiikaroida lintuja. Ensimmäistä kertaa pidettiin luontokirkko aidosti luonnonhelmassa lintutornin välittömässä läheisyydessä olevalla kalliolla. Kaunis honkaristi toi oikean kirkon tunnelmaa. Kirkkoherra Jarmo Uotila totesi saarnassaan, että meluisan maailman vastapainoksi kaipaamme hiljaisuutta, jota löydämme vielä luonnosta. Hän puhui monin sanoin luonnon ihmeellisestä näytelmästä, joka vetää puoleensa yhä lisääntyvän harrastajajoukon. Hartaustilaisuudessa puhui myös pastori Liisa Hopeavuori, joka kehotti katsomaan luontoa, tekemään havaintoja ja johtopäätöksiä, tekemään jotakin hyvää tässä maailmassa. Päätteeksi juotiin kirkkokahvit.
Lintuharrastajia ja paikkakuntalaisia oli kerääntynyt paikalle jälleen sankoin joukoin, huolimatta lauantain huonosta säästä. Vaalimaan leirintäalueelle majoittuneet kertoivat, että perjantaihin mennessä eivät olleet nähneet harvinaisuuksia, mutta komeita valkoposki- ja sepelhanhiparvien muuttoja oli nähty. Kesäasukkaina Virolahdella viihtyvät lintumiehet Seppo Vuolanto ja Lasse J. Laine luonnehtivat Arktikapäiviä jalokiveksi, jota pitää hoitaa ja kehittää edelleen. Kutsussa tiedotustilaisuuteen kerrotaan, että jo 6. kertaa järjestetään Suomen suurin yksittäinen lintu- ja luontoharrastajille tarkoitettu tapahtuma Arktikapäivät Virolahdella, tällä kertaa 3-päiväisenä. Luento-osion kuuluvana järjestettiin Kirkonkylän Pitäjäntuvalla seminaari rovasti Lauri Leikkosesta lintuharrastajana ja rengastajana. Matti Leikkonen kertoi isästään ja Roope Elving lintujen rengastuksesta kuvin Laurin kanssa. Kunnan viranhaltijoille ja valtuutetuille järjestettiin oma Arktika-perehtyminen lauantaina. Juuri kun oppaat Seppo Vuolanto ja Lasse J. Laine olivat kertoneet, että aamusta muutto on hidastunut, alkoi taivaanrannalla näkyä suuri hanhiparvi. Kello oli noin 11, ja lintujen arvioitiin lähteneen noin 4 aikoihin aamulla Viron rannikolta. Lintujen määräksi arvioitiin 3000. Tundrahanhia oli jonkin verran, etupäässä valkoposkihanhia. Useampi jääkuikkakin oli aamulla nähty. Tämän vuoden Arktikapäivien erityispiirteinä oli tundrahanhien lento Virolahden yllä, kun ne yleensä kulkevat itäisempää reittiä. Samalla todettiin, että 300 000 hanhea on vielä tulematta. Vuoden 2011 ohjelma painottui lasten ja nuorten lintuharrastuksen tukemiseen. Muuten tapahtuma seurasi jälleen aiempaa kaavaa. Pitäjäntuvalla järjestetyssä Arktika-koulussa opettajana toimi lintuharrastaja Roni Väisänen. Koulussa opiskeltiin arktisilla alueilla pesivien lintujen tunnistamista, muuttoparvien muotoja ja lintujen ääniä. Katsottiin kuvia Virolahdella arktisen muuton yhteydessä esiintyvistä harvalukuisista lajeistakin. Metsästäjät kertoivat tulokaslajien, kuten minkkien ja supikoirien pyynnistä ja muista riistanhoidollisista toimenpiteistä. Sisätiloista siirryttiin sitten merenrantaan seuraamaan iltamuuttoa. Arktika-koulu veti puoleensa kaiken ikäisiä koululaisia. Ensimmäistä kertaa esittäytyi julkisuudessa Horisontti-hanke, jonka tavoitteena olisi rakentaa kivitasanne merenrantaan lintujen tarkkailua varten. Tasanne voisi palvella myös kulttuuritarpeita, joten luonto- ja kulttuurimatkailu yhdistyisivät luontevalla tavalla. Arktikapäivien ensimmäinen aamu valkeni poutaisena, mutta tuulisena. Lintujen muuton povailtiinkin olevan hiljaista. Mutta päivien yleisöennätys rikottiin Jari Markkulan arvioidessa kävijöiden määräksi noin 700–800 henkilöä. Arktika-koulussakin osallistujia oli 70. Vuonna 2012 Arktikapäivät kestivät 4 päivää. Keskiviikkona oli koululaisten päivä Kaakon kaksikon 3- ja 5-luokkalaisille. Oppilaille oli järjestetty luontopolku, jonka varrella oli rasteina täytettyjä eläimiä tunnistettavaksi sekä entisajan pyyntiloukku. Riistanhoitoyhdistys esitteli erirotuisia metsästyskoiria sekä rajavartiosto rajakoiraa. Helatorstaina Pitäjäntuvalla järjestettiin jälleen Arktika-koulu Ronni Väisäsen opastuksella. Perjantai oli maastopäivä, jolloin nähtiin ennätyksellisen suuria muuttoparvia. Puolilta päivin oli Hurpunniemen yli lentänyt jo 50 000 lintua ja lisää oli odotettavissa. Lasse J. Laine kertoi erittäin harvinaisesta 500 yksilön kuikkaparvesta sekä kyhmyhaahkakoiraasta. Arktikapäivillä oli monia ensikertalaisia, joille Laine kertoi lintujen tulevan Länsi-Euroopasta ja muuttavan aina Jäämeren rannalle asti.
Lintuja on mennyt valtavasti, totesi myös eräskin Porista tullut pariskunta. Tämä on mukava tapahtuma, kun paikalta saa myös kahvia ja ruokaa, kuin kruunuksi lintuharrastajat saivat ihailla myös harvinaista käärmekotkaa. Rajasalissa Virojoella oli esillä lintumaalareiden taidemyyntinäyttely. Horisontti Kivitasanteen luonnoksia esiteltiin Arktikapäivillä infopisteessä. Arktikapäivät päätti jälleen hartaus Laurin luontokirkossa Arktisen tornin juurella. Luontokirkosta on tullut osa päivien ohjelmaa hiljentymistä luonnon keskellä. Arktisen muuton tornin paikoitusalue oli pitkään todettu liian ahtaaksi Arktikapäivien järjestämiseen. Lähellä olevaa Lervikin virkistysaluetta toivottiin taas kerran tapahtumapaikaksi. Edellisen vuoden toive toteutuikin vuonna 2013, sillä Arktika-tapahtuma pidettiin ensimmäistä kertaa Lervikissä. Paikka oli Arktisen tornin aluetta avarampi, meren rannalla, ja siellä on myös sähkö, mikä mahdollistaa päivien kehittämisen monella tavalla. Parkkipaikka on huomattavasti tilavampi, ja sisätilat mahdollistavat muun muassa ohjelman järjestämisen katon alla. Osanottajia päiville oli tullut jälleen kaukaa, toimittajia Pietarista saakka. Arktikapäivien mainontaa kiiteltiin tänä vuonna vuolaasti. Perjantaipäivänä järjestettiin jo perinteiseksi tullut lasten Arktika koululaisille, jota varten oli oma luontopolku Rajavartiolaitoksen rasteineen ja liikuntarasteineen. Tuuliset ilmat eivät oikein suosineet lintuharrastajia. Linnut tulivat vasta lauantai-iltana, jolloin useimmat Arktikakävijät olivat jo lähteneet paikalta. Ohjelmaa ja myyntipisteitä oli aikaisempaa enemmän. Oli luonto- ja lintuaiheista kirjallisuutta, linnunpönttöjä, kalaa, myyntituotteita, Virolahti-seuran tuotteita ja infopiste toimi tehokkaasti. Uutta järjestäjiltä oli Arktika-risteily, jolle lähdettiin sekä Hurpusta että Klamilan satamasta. Lintuoppaat olivat jälleen käytettävissä nyt sekä merellä että maalla. Ehkä kiinnostavinta ohjelmaa oli lauantai-iltana, kun lintuasiantuntija Seppo Vuolanto, kasvien asiantuntija Seppo Vuokko sekä perhostutkija Jari Kaitila vastailivat luontoillassa yleisön kysymyksiin, ja kysymyksiä sateli kaikille asiantuntijoille. Seuraava aamu ja vieläkään ei sopivaa tuulta olisi tiedossa, mutta vähän lämpimämpää sentään. Meri rauhoittui peiliksi ja lähikivien tiiraparien hennot äänet kuuluivat mukavasti vaimean keskustelumme yli. Koskelopari kalastelee kallion kansasta välittämättä kivien välissä kolmipiikkejä. Odotusta, matalalla roikkuvia pilviä ja rauhaa. Sitten tulee ensimmäinen viesti naapurin kännykkään. Kummelgrund, valkoposkia 10 000 tunnissa. Toinen piip ja Aspi kertoo samaa ja laittaa puolet lisää. Siellä ne lähestyvät laajalla rintamalla Porvoon ja Loviisan välissä, 10 000. Viestit sähköistävät tunnelman kalliolla. Jokainen putki suuntaa kohti merta, Parriota, Suurpisiä, Kauholmaa. Kuka näkee ensimmäisen parven? Kääntyvätkö ne mantereille niin kuin usein silloin, kun hanhilla on kiire ja sää suotuisa lentää kohti tundraa? Ei, nyt tullaan tästä ja suoraan kohti. Tuijotan kaukoputken pyöreää kuvaa, joka alkaa elää. Vedenpinta liikkuu kuin autiomaan kangastus. Nauhahanhia lentää terävin siiven iskun suoraan kohti. Käännän putkea nauhaa seuraten ja se jatkuu ja jatkuu. Takana näkyy jo toinen. Kolmas on vähän korkeammalla. Kuka laskee? Kuuluu huuto, mutta ei synnytä mitään reaktiota. Hetken päästä koko taivaanranta liikkuu. Lintuja on tulossa veden pinnalla saarten päällä ja kohta suoraan yläpuolella kauniissa kuviossa. 1000 hanhea, tuolla pari parvea lisää. Valkoposkien kiihkeästi haukahtelevat äänet täyttävät ilman
ja katsoi mihin suuntaan hyvänsä näkyi parvia eri muodostelmissa. Kohti koillista, kohti tuntraa. Arktika on alkanut.